Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tässä lähdössä tekemään tämän viikon yhtä pääreeniä ja ajattelin ottaa teet mukaan sinne. Tavoite olisi siis lähteä tuonne Raksilan juoksukentälle juokseen 6 kertaa tonni. Ja no, vauhdit tulee tuossa myöhemmin, mutta idea nyt sitten kun seuraavat kisat on ensi viikon viikonloppuna, niin tällä viikolla haetaan vielä vähän vauhteja. Teen tässä vielä vähän safkaa ja syön ja sitten lähden tonne urheilukentälle päin. Se on ulkona ihan nätti keli, niin kylmä sillä on, mutta aurinko paistaa, niin eiköhän sitten tule ihan hyvä reeni. Tosiaan tarkoitus on juosta 6 kertaa tonni, josta ensimmäiset 3:40 vauhtia ja toiset 3:35 vauhtia. Eli ekat 3 kovaa ja toiset 3 niin vielä kovempaa. Ei ole juoksen yksin, niin ei ole ketään veturia siinä tai kaveria, niin aluksi on varmaan vähän hakemista vauhin kanssa, mutta katsotaan. Siihen hyvät lämpät päälle ennen reeniä ja sitten juostaan. Palaillaan sieltä kentältä sitten. 3, 2, 1, make some noise! No niin, saavuin tähän Raatin pihaan. Tuohan tuo Raatin kenttä remontissa. Siellä lukee työmaa-alueeksi, sinne nyt ilmeisesti sitten pääsee. Mulla siis eilen piti olla tää juoksureeni Ouluhallissa, mutta Ouluhallikin on kiinni. Rupee menemään hermo. Ei se auta. Mä lähden tuohon johonkin lämpäilemään ja juoksisin tossa jotain rinkiä. Varmaan sillä, että käyn lämpää ja sitten tuu vaihtaa hiilikuitukenkulit jalkaan tähän autolle. Ja otan hörpyn vettä ja sitten lähden johonkin kiertelemään, että saa sen kilsa aina juostua. Ei se auta. Mennään ulos. Siellä ulkona ihan nettisäätössä. Aurinko paistaa täydeltä taivalta ja 5 astetta lämmintä. Eiköhän siinä tuu lämmin, kun pääsee juoksemaan. Idea siis 6 kertaa tonni, 3-4 minuuttia palautusta. Ekat 3 mennään vauhdilla 3:40 ja sitten toiset 3:35 vauhtia se kilsa. Se alkaa olla jo ihan itselle reipas vauhti, mutta siitä vaan saa sitä vauhtituntoa sitten tuonne Malmin duathlonille 5 kilsan ja 2,5 kilsan juoksuun. Niin, ei mitään, lähdetään juoksemaan ja katsellaan varmaan fiiliksiä sieltä juoksun varrelta sitten. Nyt meinaa mennä hermoon. En mä löytynyt tosta mitään hyvää mestaa, missä juosta. Niin päätin sitten lähteä yhdelle ainoalle urheilukentälle, minkä nyt löysin täältä Oulusta tuossa googlaamalla. Tosi huonosti tuntui löytyvän, tai sitten mä en osaa googlata, mutta rupeaa menee vähän jo motivaatio tämän reinin suhteen, että pitäisikö lähteä vaan kämpille nukkumaan, mutta ei se auta. 20 minuuttia ajaa tonne toiselle kentälle, niin katsotaan, jos sieltä sais sitten reeniä aikaiseksi. No niin, nyt on saavuttu sitten Kempeleeseen vai Kempeleelle. No ihan sama. Tänne urheilukentälle. Tähän nyt luultavasti ja toivottavasti pääsee juoksemaan. Niin lähdetään kattelemaan. Tää tuulee aika paljon ja alkulämpät on tehty. Vähän vielä kyllä semmonen kylmä olo, mutta mä oon tässä jo päälle puoli tuntia lämpäillyt kaikkea, niin ajattelin, että se olisi ehkä hyvä lähteä tekemään noita vetoja. Niin. Eikä tässä. Mä laitan kameran kuvaan, kun ainakin muutaman setin tosta, niin katsotaan miltä näyttää.
ensimmäinen takana. Eka meni 344, eli 400 ja hitaasti. Alussa lähdin ihan liian kovaa ja sitten ehkä hidasti liikaa, niin ei se ole sellaista tasasta vetoa. Pari meni vielä taukoa ja sitten uusiksi. Sitten oli 337. Tuohon välimaastossa 340 seuraavaksi. Öö, 337. Mun näkee akku lopussa. Katsotaan mitä mä kuvaan. Pitäis mennä seuraavat kolmesta vielä noin 5 sekkaa nopeampaa. Eli sinne 330, 335. Tähän tää. Mä varmaan kuvaan ton pikaisesti vielä. 4. Tuli tasaan 330. Ja. Oli kova. Tai itelle kova. Katsotaan. Vielä kaksi jäljellä. No niin, juoksu takana ja palattu takas kämpille. Fiiliksi juoksusta niin parani loppua kohden. Alussa oli vähän haastavampaa ja sitten kun kroppa lämpeni, niin se helpottui. Ja tuossa noin 4 minuutin tauot, niin siinä kerkesi kyllä hyvin palautua, että sit jakso vetää se aina se setin. Viimeinen taisi mennä 3.26. Sain kiristettyä vielä sen loppuun, tuohon tulee vielä miten reenit meni. Ja mulla on tosiaan nyt ensi viikon lauantaina, eli 10.5. niin Malmilla on duathloni SM-kisat. Taitaa olla itse Suomen ainoat duathlon-kisat, mitä mä ainakin tiedän. Niin siellä on kisaamassa ikäsarjassa 18-29 vikaa vuotta sarjassa. Ja sitten sinne kisoihin ja nyt tämän reenin idea oli hakea vauhteja nyt juosta kovaa, niin et sais sitten sitä vauhtikapasiteettia tuohon kisaankin. Vielä muutama semmonen koempi reeni ennen kilpailua tai itse asiassa tällä viikolla ja sitten katsotaan minkälainen se ensi viikko tulee olemaan. Et varmaan vähän kevennetään että sitten ennen kisoja, että menee sitten kisat hyvin. Sieltä kisoista kanssa menisin kuvailla video ja vähän siitä, että miten sinne valmistautuu ja sun muuta. Mulla ei vielä ainakaan mitään hirveitä rutiinia noihin kisasuorituksiin ole, mutta katsotaan. Kiitos kun katsoit tämän video. Laita kommentteihin, tykkäät sä tämmöisistä yhden reenin videoista vai sitten mieluummin tommosia pidempiä. Mä oon vähän miettinyt, kumpia mä teen. Nämä on totta kai helpompia. Ja nyt kun mä oon viimeistä päivää itse tänään Oulussa, niin pääsee olemaan enemmän kotona, niin voi keskittyä myös enemmän näihin videohommiin. Niin sit tulisi kuvailtua kanssa vähän enemmän ja editoitua. Itse asiassa mä oon kuvannut aika paljon, mutta jäänyt aika paljon editointipöydälle, kun en ole vaan saanut kuvatuksi. Ja sitten en ole viittinyt julkaista, kun siitä on kuukausi aikaa. Mutta joo, kiitos kun katsoit videon ja palaillaan seuraavalla kerralla. Hei hei!